Joo, eli mä oon Petteri Puumalainen, mä oon Pamarkille tullut noin 7 vuotta sitten logistiikkakoordinaattoriksi ja nyt sitten pari vuotta suunnilleen ollut logistiikkapäällikkönä, eli vastaan siitä, että tavara on oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Aika hyvä sekoitus, erilaisia ihmisiä, eri ikäisiä miehiä, naisia. No onhan täällä semmosia hahmoja töissä, niin kuin jokaisella hyvällä työpaikalla pitää olla. Ei käy päivät tyysiksi. No kyllä täällä semmoista aika eläväistä on, että radiopuhelin huutaa ja muutenkin käytävillä on kyllä elämää. Ulospäin lähtee vuodessa semmonen 100 000 tilausta, eli tekee semmonen 400 per päivä. Se on aika hyvä. No integraatiohan on nyt vielä hyvin alkutekijöissä, mutta on ehditty tavata jo logistiikkapuolen ja sitten turvallisuuspuolen ihmisiä. No paljon on saatu apua tuohon meidän varastolaajennuksen sekä suunnitteluun että hankintojen tekemiseen. Niitähän Bansel on tehnyt ympäri maailmaa vaikka kuinka paljon ja sen kokemuksen kyllä huomaa tuossa. Neliöitä tulee 2500 neliöä, se on hiukan korkeampaa tilaa kuin tämä meidän nykyinen. Lavapaikkoja tulee semmoinen 2400 uutta. Saa nähdä sitten mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mahdollisesti automaatio, tämän tyyppistä. Sulava prosessi, hyvä yhteishenki ja sitoutunut henkilökunta. Siitä tulee hyvä toimitusvarmuus ja joustava palvelu.